ihan kun sen niin muuttuvat 10 minuutin parantia. Joo, se on kyllä kova. Sieltä. Viisikymmentä minuuttia mä silloin sanoin tavoitteeksi, että minuutti, eikö tunti kahdesta yhdestä puoli tuntia pois, niin se olisi semmoinen, mikä tuntui silloin, että ok, mutta nythän se on jo ihan kevyesti rikki. Näin, että laittaa aikaa pois, mutta se oli 47. Vähän, 47.05 sanotaan. Joo. 47.06. Se on hyvä, että pystyy tuossa toisella ruudulla toi striimi, niin pystyy katsoa suurin piirtein, missä se on, mille kohdalla se tuli sitten tuomariukko tuohon näkyville.